Hova huomenta, kello soi. Vittu mä vihaan näitä kelloja, näytin, että oikeastaan torkku ei oo mikään tässä niinku paukkuu. Menemään. Ei vaan hommas. Meni hommat reisille, niin pitää tuota herätä aikaisemmin. Tekee erittäin. Sä oot herätettävä kahvittaa heti pannulla tulemaan, että pääsee niihin vessahommiin. Ja ei panenkaan esimerkiksi sitä herää. Sit tulla vasta, että pääsee töräyttämään. Oho. Millä? Tää sinä oli. Tai paskaa. Kans päälle tuli noppamme tykkää oikeesti herätäkin ikään kelloa. Oli paljon homma, sun pakko herätä. Tuolla ulkona on niin saketi ankeet. Oikeesti tammikuu ja siellä ei ole lunta ensinkään. Ei ole varmaan näy ees mitään. On niin. Viimeiset ihan persikkeli. Mä haluun pois täällä. Haluun sen Espanjaan vaan. Sinne pääsee helposti ja halvalle. Sinne. Nyt mä en tiedä mitä sä tehdä. Että vähän meininkiä. Mut joo. Käy vähän aamukahvin juontiin. Pöytetään sitten välissä. Silmät ei oo auki, mut suu käypi. Niin bää. Hei. Tää aamulla aina jumissa ei oikein lähe. Kahvi ja pari kuppia, niin lähtee. Joo, tää on sitten taas semmonen piip-aikainen my day, meikäläisen päivä, normipäivä. Ei vittu, mitä? Sitten on kyllä ihan siistin teköinen tuolla, no eikä ees ole. Kahtelin just lähinnä sen tekee tuonne pihalle, kun mulla on täällä drone. Ihan ammattimiesten viimeisen päälle käyttämään vehe. Semmonen pitää mullakin olla. Sitten muuten nää löysin tämmöset Marshallin kuulokkeet, niin en vitti sanoa mistä, mutta jos tiedätte niinku jossakin on elektroniikka roskiksi, niin niitä kannattaa käydä katsomassa. Niistä voi löytyä ihan kivoja juttuja. Joo, älä näytä jo kahvit, ei lähde muuten. Mä en jaksa liittää muuten, ei jaksa. Käy on suukaan koko ajan, jotta paskaa tulee tätä suusta. Edellisessä maidessa mä kävin hakemassa puhelimen. Huomenkohan jos ostin sen luottokauppasopimus, niin ei ollut silloin just sen sattumisen rahaa. Nyt kuritan maksaa laskua tai lyhennystä, niin täytä tätä perkeelle biivakoodia. Paskoja vei. Ei osaa lukkea tuosta tietokoneelta, niin saatana näpytellään siitä. Ärsytään kaikki luottokauppasopimus. En tykkä yhtään niistä, niin tonnihan tuo paska maa, tämä paska tonni. Menny mikä menny, ei voi mitään ennen. Mut on paha vehe mikä tuo, mistä joku on tottunut käyttämään tätä beep-näköistä Applea, niin ei tästä osannuta muita käyttää. Tässä varmaan opetella käyttämään. Koska vielä tarviisi joku läpärinki, millä voi editoida. Tää on meikä vanhempi, ei se ja. GoPron tiedosto, niin nää on raskaita vielä. Editoijan, niin nää on vähän semmosia, mutta tää on hyvä äiti aamu tälle, kun melkein herännyt, niin muistuttaa, että ai niin joo, ei. Sä oot velkaa ja naimisissa jonkun perhana puhelinliikkeen kanssa. Mut onneksi on semmonen tilanne, ei tarvi sen takia lähteä tekemään semmoista täkki mitä ei haluu. Se olisi ihan hirveä tilanne olla naimisissa jonkun pankin kanssa ja sit lähde tekemään joka päivä jonnekin jotain jonkun toisen orjaksi semmoista mitä et oikeesti halua tehdä. Et siinä mielessä aika onnellisessa asemassa on. En oo mikään iso raha, ne on heittänyt ihan tyhjän päälle ja muuttunut tämmöseen halvempaan asuntoon. Mut tää on se luksusasunto sille. Keskustan postinumero alueella puulämmitys. Aika tiukka tämmönen punkaharjun poikainen, niin sehän on tottunut puulämmitykseen. Niin. Mut joo, lasku pitäisi maksaa vähän 45 euroa kuussa. Mä en tiedä maksaa. Pannaanpas tästä näin heti. Loppukuussa aika paljon rahaa, hyvä. Sille te pärjää. Noin, se on siitä pois. Katsotaan, osaako tää toisen pankin sovellus. Niin, tehdä tälle asialle yhtään mitään. Kannanlasku. Tässä on kato erilainen. Osaisitko sinä luellu? Ei, kun vaikeuksia on. Voi joskus sitä osaa tietokoneelta lukkaa, mutta en tiedä, kun tämähän on piisetimafian kone. Niin tässä on tää näytön tämä, mikä tää on, kun tää heiluu ja kääntyy tälle. Tää ei kestä tuossa asennossa. Niin pannahan tuonne tätä tuohon näyttöön. Lärviä. Käännetään tätä näyttöä vähän. Lue. No niin, nyt on maksettu sitten. Joo. Mut tässä on tosissaan lähdössä vähän Espanjaan tavaraa. Tietenkin mä toi. Se on tuo levennetty keula. Tuossa akku, kotelo, kortonki. Tuossa siihen kortonkiin tiiviste. Ja tässä on nää mukaamassa tehokkaat säätimet. 25 amperia. No muuten ihan hyvä, niissä on se softi lähtö, eli se ei ota kaikkea tehoa saman tien renkaalle, kun painat kaasun pohjaa, niin eihän se sovi mulle yhtä, se pitää lähteä kunnolla. Sitten se on hyvä. Kyllä noilla kulkee paremmin ja vääntää paremmin, mutta sitten jos oot vaikka tiukossa ylämäessä, niin se kun ei
softilla ei se aikaa vääntää, niin kun se pääsee sen tehoalueelle, niin se on, ei jumala, kun 2 tatin moottori, jos ei pääse tehoalueelle, niin ei mitään. Ja vähän muutakin palikoita, eli tää on vaikea kieltäytyä, kun se lähdetkö Espanjaan. Oota, kun mä mietin vähän aikaa. No lähden varmasti. Katso tuonne ulos, niin tammikuu ei hyvää päivää, mikä keli. +6 astetta, päivä kun plussalla, ei vale. 5.4 näyttää tuo mittari. Niin ei terve. Ei tää ole kiva, ei tällä voi oikein tehdä mitään. Mut joo, se on nyt sellainen homma, nyt lähdetään siihen tuuttaushommaan tänne paskalle aamusta. Katsotaan, miten joutuuko miten ponnistamaan. Ei tarvinnut hyvin paljon. Sinne pelähti. On se tämäkin, mutta tää on semmoisen selfiekin, mihin pääsee tää kamera, niin mitenköhän mä sen kiinni. Ehkä mä laitan tän pois päältä, niin mä kerron teille kohta vähän lisää tästä meikäläisen haitarinpesun hommasta. Oon minä melekonen. Heippa. Joo, siis tuon haitarin pesemiseen vähän oppinut tuolla ulkomailla, lähinnä Kaukoidässä, kun olin. Ihan perusteellisesti tuli oppi niinku sille, että sen jälkeen se jäi päälle. Oon aina pessyt sen, kun olin Filippiineillä eksyyksi ihan sinne perään Etelä-Filippiineille johonkin saareen, niin siellä oli suihkuja vessa samassa, eli reikä lattiassa. Sitten siellä oli iso saavi ja koussikka. Siellä kävit suihkussa, tai jos paskatti, niin kävit paskalla. Niin siellä ne pesee haitarin, niin mulla oli päälle, minä pesen kanssa, tulee aina puhas. Mut sitten, kun oon käynyt siellä Kaukoidässä, niin mä kävin Taimassa jossakin ihme marketissa, niin ostin sieltä tuommoisen suikun pään, kun mä en miettiä, miten niillä on niin kovat paineet niissä suikussa, niillä on hyvää pestä. Niillä on tuommoiset vähän erilaiset. Nää ostin semmoisia, toin tänne Suomeen, niin tuo on hyvä, tosta lähtee painetta kunnon. Täällä on vakio semmonen, että ei siitä oikein lähe. Mulla on täällä se vakio tämmönen. Ei täällä tee mitään, kun haitarin pesu hommissa, niin mä tommosella. Tuolla noin, sillä lähtee paineella, tulee puhastaa. Ja sillä on puhasta tulee, mutta siinä on myöskin sekin, että ei tässä, mulla on muutama kaveri, vittin nimiä tässä ruveta mainitemaan, mutta niillä on perää pukaa. Mutta paras lääke niihin on, kun pessee haitarin. Mulla ei ole, en haluakaan niitä, mut mulla on myös joku sairaanhoitaja, kaveri ja lääkärikavereitakin löytyy, niin haitarin pesu ehkäisee niitä. Kato, direktori soittaa. No mitä direktori, joku on mulle lippua Espanjaa ostettu. Se onnistuu vaikka nytkin. No, haluut sä huutaa vähän kaiuttimessa pääpunaisena? No mikä vittu sinua nyt vaivaa tänä aamuna? Ei jumalauta oikeesti. Sä niinku aamusta ruppeet kirromaan minulle. Mietitkö sä yhtään mitä sinä teet? Jumalauta, tästä ei tänään yhtään. Onko taas vittu sellainen päivä, ettei tuu niinku mitään? Sitä paitsi mä kuvaan maine, että tässä saa ihan hirveesti kirron. On pakko laittaa tää kamera pois päältä. Ai sä yksilysti vittu minun maide, ei jumalauta oikein. Joudumme soittamaan myöhemmin, ei kun nyt käymään tää tässä, sä oot kaiuttimessa, tiesitkö vielä, kamera kuvaa, että kuka tää käymään tässä ja nyt. Turhaa, hyvästi. Tää se direktori oli noin kiukka. Tavallista on vaikka hakku hintiksi, muuten niin se ei suutu mistään, mutta nyt se oli vähän väärällä jalalla. Se on semmoinen, mutta joo. Sitten muuten tosissaan ostin tuommoisen ulkoisen kovalevyn, kun ei oo edittiläppäri. On vaan läppäri, millä voi siirtää tiedot tuohon ulkoisen kovalevylle, mutta pelottaa, että menee rikki, niin on 2 varmuuskopiot, eli tuplana molemmat. Tai kun varmuuskopiot, niin tulee ne ainakin Suomeen. Sille käy vähän hankala, pitää vähän miettiä tarkemmin. Tuli vähän sekava siitä Barcelonan hommasta, mutta se oli eka kerta, kun kävi siellä ja muutenkin, niin se oli vähän, ei oo tullut oikein mieleen sitä videosta. Mutta tuli kuitenkin, tehdään seuraavan kerran pikkusen parempia. Mä rakennan siellä vähän jotain vehettä, tuosta pystyy pikkusen arvailemaan. Sitten siellä voisin tehdä, testata vähän jotakin muitakin juttuja. Tänne en tiedä, pikkusen on nielus, en tiedä lähdenkö reenaamaan, mutta matkahuoltoon on tullut näköjään joku paketti, noin levyjarrujen ilmaus se, että nimittäin nuo polkupyörä, eli sähköputkalauvan levynestejarrujen ilmaus, niin se sanoo vaikka sanapäivästä, elää äänkytä. Se ei satana onnistu ilman noita ilmauslaitteita, pisteen. Tilaa se, mutta ne käy hakemassa. Sittenhän siellä on tänne menen tekemään mun elämää yhtä piip sähköpotkulautaa, niin mä kävin eilen vähän aloittamassa projektia, niin tavoitteessa käydä vilkaisemassa pienet klipit nyt tähän väliin. Kylläpä kyllä, joopa joo. Mitähän tässä tekis? No jonkun sähköpotkulauta. Yllätys, yllätys, tietysti sähköpotkulauta. Eli tämähän on se
meikäläisen lauta hienosti teipattu. Mut kyllä tuo on niin lyhyt, että eipä tässä nyt ollut muutakaan tekemistä. Niin mä vaihdan tuon 10 senttiä pitempään vehkeeseen. Tää on spesiaalimalli, 10 senttiä pitempi. Siinä on 36-volttinen ilmakumirengas. Mä löysin sitten tuohon toiseen vehkeeseen takaisin, mutta mä lykkäsin ne tuohon kiinni. Mahtuu paremmin. Eturengas ei sudi niin paljon. Painopiste on vähän enemmän eessä, ei pelkästään takana. Niin vois mennä mukavemmin ja kiveemmin. Ja mitenkä mennekö hermut, kun pitää tehdä ne yhdyspiuhat uudestaan. Niin voi että kohta sitä taas lauletaan. Piip, piip, pidi, piip, pidi. Mut joo. Sitten aamu kevätjuhlaliikkeet suoritettu. Ja lähdetään käymään reenit. Ulosta se kämpäs. Tässä vielä muutama meeko löytyy. Sitten mulla on myöskin näihin meekoihin, tai ei meekoihin pelkästään, vaan myös muihinkin vehkeisiin. Mulla on akkuja aikamoinen lämäri ja latureita löytyy myöskin. Eli 36-volttisia akkuja, 10,4 amperituntisia. Ja monessa niin kuin se Kiinan lauassa on lyijyakut, eli tilaa akulle paljon, niin tuommoisia menee kaksikin jopa sinne. Eli saa 20,8 amperituntia, sillä ajelee jo aika paljon pitempää, kevyempi ja tehokkaampi. Niin löytyy laturit ja akuja, noita on. Et niitä ei ole vielä missään ilmoitusta, mutta niitäkin löytyy. Et jos kiinnostaa, niin viestiä tänne päin. Jotakin kaasukahvoja tuossa on kanssa. Lauvot on pois. Ne on niinku... Ja kun niitähän me mennään jo tänään katsomaan, tehän näittekin jo tossa vähän se, mitä mä eilen tein. Niin kun mennään te katsomaan, mitä niiden kanssa tehdään loppuun. Nyt kengät jalkaan ja menoksi. Vähän kurvailemaan, kävään pysty pieni reeni tekemään se hirveesti kuva. Siitä on pikkuisen kuvaan, näytän vähän muutama muutenkin kuin käsillä seisomista lähinnä, että millä tulee kuntoon ja millä tulee niinku oikeeta voimaa, joka on jäntevyyttä, semmoista niinku on voimaa kehon painolla omalla, että millä tulee hyvään tiukkaan kuntoon. Ei kasva muskelit, mutta tulee niinku semmoisia ainakin mihin itse haluan, että pienet lihakset, missä on maksimivoima, niin niillä, sillä meiningillä meikäläinen on vetänyt, niin treeniä, niin mä näytän sieltä nopealla liikkeellä parit jutut, mitä yleensä treenissä teen. Muutenhan se on niin tylsää katsottavaa, kun reenaaminen, että ei ole hyvää päivää. Mutta swipataan tästä suoraan treenisalille. Semmoinen oli erikoismiehen reeni tänne, nopee renkas ja pikkusin kun punnertaa ja tekee muita liikkeitä, niin siitä tulee ihan tehokas reeni, eikä tarvitse kauhean pitkään tehdä, niin rupee tuntumaan hyviä. Suosittelen tekee vievivoimat nopeasti, niin kuin piti tehdäkin, nopee reeni, niin renkaissa nopee, ei kauhean kevyys, mutta nopee reeni. Mut joo, sit tästä saunaa ja syömään, sit matkahuoltoja katsomaan, miten meikäläisen projektit jaksaa. Joo, ei se missään matkahuollossa se paketti on jossakin K-Marketissa. En mä tiedä, tilasin sen levyjarrujen ilmaussetin, että saa sen pelittämään, niin se tuli jostain Saksasta, niin ei paljon kysynyt, että minne laitetaan, mutta ajellaan se hakemaan ja mennään sitten katsomaan ja jatkamaan sitä meikäläisen lautarojektia. Elämä on pelkkää sähkölautaa, mutta olokot. Mä haluan semmosen laudan, mikä kulkuu hyvästi, eikä revitä koko ajan. Mut joo, lähdetään hakemaan se nyt sieltä K-Marketilta sit pajalle. Mä mennyt ensin ihan väärään paikkaan. Kun matkahuolto luki, ja sit oli K-Market joku mikä satama katu, niin ei kun meni väärään, mä näin sitten toiseen. Hyppi ja pompi tämmönen ärsyttää ihan oikeesti. Miksi kysyin matkahuolto, miksi on tullut mennä matkahuoltoon johonkin satanan K-Markettiin. Ja sitten siellä pyöriä pyöri kuin Anttilas. No niin just. Joo, sitten tästä sinne. Sinne minne oli tarkoitus mennä. Paketin kanssa sinne. Odotellaan tälle liikennevaloissa koko päivä. Mennään sitten vasta. Mennään huomenna. Vihoin ja viimein tänne pajalle. Tästähän työ vähän tuossa aamussa näittekin, mikä on meininki. Mut jatketaan tästä. Pannaan tää Meitsin spesiaalimalli lauta. Tehdään siitä ihan normilauta. Ja pannaan tähän pitempään nuo relleet ja muut paikalleen. Akut ja systeemit. Niin sit pääsee. Mut kyllä tuo ulkoilma oikeesti kattoo niinku tuonne niin tammikuun. Tämän näköistä. Ei. No on vähän sentään lunta näkyy tuossa, mutta niinku ihan piti ja ei hyvää päivää oikeesti. Niin piti hirveitä testejä kyllä lähteä ainakaan ajamaan sitä, kun
valmis, kun mulla on... No, laitoin tuommoista ohkaisemmat ruuvit tuohon. Nas, ei näitä voi kun tulla jäällä korkeinta, siellä on vettä sun muuta, mut joo. Ja tälleen lähtee tämä homma käyntiin, tämä päivä jatkuu siis näin. Kello on jo 2, reenaamassa käyty, ruokaa tehty, syöty. Koneella pitää nyt pakolliset hommat tehdä. Hermot mennyt tuolla pikkusen pakettiin ja okay, se muu. Katsotaan miten päivä tästä sitten eteenpäin ja potkulautojen merkeissä kyllä, mutta miten siitä eteenpäin. Hää! Nyt tuli sellainen juttu, että tuli tuommoiset, sanopas mikä se, tuohon se astinlauta. Tilasin tämmösiä, niin tuli 2 kappale, reijät vaan puuttuu, pitää tehdä reikiä. Sitten kun mulla tuli tilasin kanssa, niin tuli näitä erikoismies, levyjä, merkkejä, leimoja, systeemejä. Tää on sitten muuten valmis, silikoonit paikalle, levy paikalleen, silikoonit. Tää on ready tää häkkyrä. Sitten vielä pitää laittaa tuo teipattu, mitä mä tuolle teen. Sanokapa mitä mä tuolle teen. Myynkö minä sen jollekin vai pienkö itselleni? Kommentoikapa tuohon alapuolelle. Meikäläisen elämä on kyllä yhtä sähköpotkulauta. Onko sunkin elämä sähköpotkulauta? Elämä on pelkkää sähköpotkulautaa. Joo, laitetaan ne paikalle sitten. Jop, joo. Tuli valmiiksi tämä vehe. Ei kun 17-16 vasta. Ei paljon niinku mitään. Tämä häkkyrä pelittää. Siinä on uusi astinlauta pitemmässä rungossa. Kävin pikkusen kokeilemassa. En vittyn hirveesti, ettei mennyt naastat tuossa, kun ei oo lunta, ei jäätä oikein. Niin kokeilemassa pikkusen nyt parempi on. Heti on paljon parempi. Otin totta, kun toinen moottori, tai on 2 moottoria, niin painopiste, jos ajaessa on kovin takana, niin eturengillä on sutia liikaa. Nyt se on parempi menneen. Jes, sit vielä tuo 1 häkkyrän kuntoon. Ja erikoismiehen päivät on sähköpotkulautaa. Sitten niinku... Jäi niin hirveen näköiseksi tämä paikka. Ihan sotkuseksi. Ja sit tämä lauta vaiheessa pitää tuo laittaa sille, että se on ajussa. Käy vähän välillä syömässä, tullaan sitten takaisin. No niin, nyt se ollaan tälle Mr. Smuran keittiössä. Isäntä keittää kahvia siellä. Pakko on syvä, toikin kävi reenaamassakin tänne. Niin se on nyt tuommoinen maitorahka ja 4 gluteenitonta piirakkaa. Ja sit mikähän tää on tämmönen mehu. Tässä on varmaan sokeria 100 millissä, niin 9,1 grammaa. Mitä oikeesti desissä 9 grammaa? Tiedättekö paljon se on litrassa? Kertoo tuon 10. Ei hyvää päivää. Siis nämä mehut, nämä on myrkky. Sokeri on myrkky. Mikä määrä sokeri. Ei pitäisi juo pelkkää vettä. Mut joo, nyt syönti hommiin, niin sit pääsee jatkamaan. Ruokatauko on ohi. Sitten tää erikoismiesmallilauta. Ei siinä ole erikoismalli, se on ihan basic. Se on vaan Uber tape malli. Jäähän se tietysti johot, että saapi toisen säätimen kiinni. Tähän sulla tässä 2 säädin. Tuplasta. Kai sen idea. Katsko kokki. Tää ootte mieltä. Hei, sanokaapa se kokkilla. Hehe. Se on. Mut joka tapauksessa nyt se läjille ja kuntoon ja sen kanssa mänöksi. Direktori kertoi, että minkälainen ilmaustyökalu pitää tilata, että saa tuo meikon nestelevy ilmattu, niin arvatkaahan, sattuko oikein? Oota, kun mä mietin vähän aikaa. Ei. Saa tätä säiliöä. Se kierre ei yletä tuonne. Ja tuolta alhaalta oikeastaan vielä aika noilla pumpulla, mitä tuli mukana, niin noita saa ihan apteekista. Tämmönen kuin perkele letkun pätkää, tämmönen kippo, niin 20. Oho, ei saa, ei onnistu, ei mahan mitään. Ei saa ilmattu, niin ei saa. Ei muuta kuin nakki käteen ja jotakin eestä. Vittu. Joo, ei tullut kessää tästä hommasta. No, ei mitään. Ilmataan sitten, kun on semmoista veket, millä pystyy ilmaamaan. Näillä ei onnistunut mikään Shimano setti tämä nyt olikaan. Tuollainen. Niin ei. Ja vielä kerran, ei. Sano vielä kerran, ei. Niin ei lähtenyt, niin ei. Nyt riittää tää tälle iltaa. Tää on muuten niinku valmis tää vehe. Mut ei Jarro pelaa kunnolla, niin ei pelaa. Nyt men siivon tämän paikan ja lähden kotiin. Katsotaan mitä vielä kotona ilta. Iltavitsit tähän heitetään. Sit on tämmönen taas normipäivä tässä meiningissä. Niin oi, vaipataan suoraan tästä. Kotio. Nyt on syöty ja... Katsottu sähköposti. Ja mitä tuossa konnolla muuta olikaan, mitä mä teinkään. Tiedelin tiedostoja ja laitoin akkuja lataukseen ja puhelin pitää laittaa lataukseen ja ei väsyttämäänkään. Se on sille viste, että ei kai, ja pitäisikö hampaiden pesu kuvata, no ei varmaan. Eipähän tää vielä tähän loppunutkaan, mä käyn vielä suihkut ja hampaiden pesut, sit tää päivä oli tässä.
No niin, nyt on käyty parturissa pesulla, kaikki kevätyllä liikkeet tehty. Et seuraava, semmonen oli erikoismiehen My Day normipäivä 2. Paina yläpeukku, jos tykkäsi, tilaa minun kanava ja näemme seuraavassa. Kiitos ja hei!